nyt. Noniin. Se mikä tällä ehkä on se näkyvin tässä niinku testissä, niin on nyt sitten tämä, tuleeko käsikädessä sit myös niinku nuoren iän kanssa, niin se, että suurin kysymys sillä on tässä se, että minä teen ja mitä toi heiluu tossa ja vieras siinä. Miten mä siihen suhtaudun, sehän on siinä. Ei mulla ainakaan jäänyt epäselvää se, että miten se niinku haluaako se tuot leluilu haluaa. Siis kuitenkin kun ajattelee, että se ei varsinkaan alkuun, niin se kokee sen vähän jännäksi, että tuossa on toi vieras. Niin jos se haluaisi sitä lelua, niin se antaisi olla. Pidä lelus, lähtisi pois siitä. Niin paljon se lelu kiinnostaa, että se haluaa yrittää. Sehän kertoo halun suuruudesta. Ja tästä johtuen mä laitoin sille se mikä on täällä selkeästi keltaisella ja pikkusen keltaisen vasemmassa laidassa, niin on just tää toimintakyky, mitä tässä arvioidaan. Kuinka paljon se tykkäisi siitä, että vieras leikkii sen kanssa, asettaa jopa haasteita, vähän tönäsee sitä, lähtee haastamaan, nauttiiko se siitä ja vastaa siihen, niin ei tällä hetkellä hirveästi nauti, jos mä lähtisin tässä oikein niin möyhimään. Mutta sitten se on nuori, mä en laita sitä punaiselle sen takia, koska se on 11-kuinen ja se tässä näinkin lyhyessä ajassa jo, niin kuin mä sanoin sulle siitä, että se rupeaa tottuu minuun. Niin mä sanoisin, että se on nyt siinä silleen niin kuin etsikkoaika sillä, että nyt se voidaan niin kuin kääntää oikein hyvään nousuun, tai sitten se voidaan pitää ennallaan, tai sitten huonoilla harjoituksilla kääntää laskuun. Eli nyt, jos se nyt kokee sitä, huomasitko mitä mä tein siinä, kun se piti sitä lelua, että mä ihan pikkusen vedin, ja kun se veti, mä annoin sen heti vahvisti ja voit ja kehuista, hieno. Eli semmosia, että se tarjosi se sitä omaa voimaansa kuinka vähän tahansa, niin sitä vahvistetaan siitä, wow! Niin se rupeaa tarjoamaan sitä enemmän. Mutta jos se ignorataan, se vähän taistelee ja vastustaa, ja joku vaan heiluu ja vetää ja taistelee, niin se huomaa, että en mä pärjää. Ja eihän se silloin pärjääkään. Mutta se, että kun se pikkusen jotain tarjoaa, sitä kannustetaan, toi on just se, niin se rupeaa tarjoamaan sitä enemmän. Ja tarkoitan sillä sitä, että jos sitä käyttämistä vahvistetaan, niin se kääntyy nousuun. Näissä on aina nuorissa koirissa semmoisia haasteita, että ei me mitään ennustajia olla. Että se voi olla, että vaikka se nukkuisi kotisohvalla 3-vuotiaaksi asti, niin se tulisi sieltä kun eri koira sieltä kotisohvalta. Eli koirat, kun ne kypsyy ja kasvaa 11, Belgian paimenkoira usein on vielä niin kuin semmoinen temperamenttina terävä nuorena. Niin kun se saa ikää lisää, niin se pelkkä ikä tekee jo sen, että se on palasessa ja huomattavasti varmempi. Ja kun sillä on noin paljon sitä viettiä, niin se leikkisi varmasti niin kuin vieraan kanssa. Et tekisi mitään. Mutta kannattaa hyödyntää, että kuinka hyvä se sitten onkaan, kun lisäksi vielä vahvistaa sitä, mitä se nyt tarjoaa. Niin kuin hyviä asioita. Ja kyllä se tarjoaa niitä. Se vetää ja taistelee. Viettitasolla mä laitoin pikkusen keltaiselle sen takia, että niin kova se halu ei ole, että se unohtaisi täysin minut. Ja se tulisi vaan silmät pyörähdessä päästä ja kiinni, vaikka toi vähän jännää ja olikin, niin silti vaan kiinni. Ja sen takia mä sen pikkusen keltaiselle, mutta edelleen sanon sen mikä aluksi, että kyllä se niin kova se halu kuitenkin on, että se ei hirveästi nauti aluksi siitä, että siinä on minä. Mutta se halu on sen verran kova, että vaikka mä en ole mukava, niin kyllä se sen lelu haluaa, jos se tulee hakemaan sieltä. Saaliskäyttäytyminen, niin pikkusen lelu vaikeuttaa tässä sitä arviointia, eli kun me arvioidaan myös osaksi sitä syvää, kovaa raosta otetta, niin millä tuohon nyt otat täyden otteen? Se on kun naru se lelu kuitenkin, mistä se puree, niin pieniä haasteita arvioidaan. Mutta se lähtee tavoittelemaan, se on se ensimmäinen vaihe, sehän tavoittelee saalista, se iskee siihen suht terävästikin parhaimmillaan, kun se ottaa kiinni. Se otekäyttäytymistä on pikkusen jo vaikea arvioida. Ja sitten se, myös kun se voittaa sen, niin kyllä se sitä kantaa. Mä laitoin sen saaliskäyttäytymisen sinänsä niin vihreille. Ihan itsestään selvää mun mielestä, että puolustuskäyttäytymistä mä en lähde tämmöisessä testissä sinne testaamaan. Se muutenkin vähän kyttää minua, niin en lähde sieltä niin kuin roimassa mitään sen enempää. Otekäyttäytyminen, tosiaan siinä vähän lelukin aiheuttaa sitä niin kuin arviointivaikeutta, mutta ei se heti niin kuin osoita semmoista, että sille olisi tosi tärkeää se, että se on esimerkiksi syvällä. Vaan se ottaa sen niin kuin siitä kohtaa, mistä se saa, se pitää kiinni. Se on suhtko rauhallinen, suhtko napakka. Se ote. Pikkusen on keltaisen, puolella ihan keltaisen oikeassa määrässä. Mutta sanoisin, että se peruskulmakivi tässä, niin nyt niitä positiivisia kokemuksia ja se, että se rohkaistuu. Mä veikkaan, että leikkii sun kanssa tosi sähäkästi. Kyllä leikkii, niin. Paitsi patukoin, ei niin se kertoo just siitä, että sillä on sitä viettiä siinä, mutta sitten mun olemus, läsnäolo riittää, siitä vähän jännittää, mutta niin paljon on halua, että silti yrittää. Yes. Kiitoksia. Kiitoksia.